työ. Miehet. On se aika korkea tappi tuokin, mutta... Kyllä se ehkä se kuitenkin se... Minun navetta on korkea. Onko noin ihan oikeita? Se ei saata muuten olla mikään tuota herkkuhomma tuo. Se ei saa tuossa. Ne onko hikivallu? Pitemmämpiä. Kato on, ne on ihan oikeita kuin heillä. Se on aikaiset kamppet. Niin ne on. Mä oon nähdä tämmöset kivät. Siinä on EU:n sotajoukko lähtenyt liikkeelle. Kuka kerkin jää ensin? Joo, eiköhän tämä hikkylä ala olla nähty. Suhteellisen järkevinä. Mutta tuossa yksi homma ihmetytti. Oltiin tuossa vähän ennen Riikkoa. Olisiko 50 kilsoa ennen Riikkoa ollut? Ihan vitummoinen kilometrisotala oli jono siinä. Varmaan tunti jonotettiin siinä ruuhkassa. Ja... arvatkepa mistä se ruuhka johtui. Siinä oli silta, johon oli laitettu liikennevalot molempiin päihin. Siis sinne se silta oli tyhjä. Ja molemmat kaistat oli käytössä. Liikennevalot oli molemmissa päissä ja toista päästä pääsi kerralla. Niin. Siinä vaiheessa niinku tuli mieleen, että ei nää ihan niin fiksuja ookka niinku liikenteessä. Muutenhan täällä on liikenne sujuu paljon paremmin kuin Suomessa. Et se heti muuttuu, kun tullaan tuohon Viron puolelle. Et kun suomalaiset monesti sanoo, että kun muualla on, täällä on tämmöinen liikennekulttuuri. Mutta kun se taitaa olla sillä tavalla, tai minun näkemyksen mukaan se on sillä tavalla, että se on Suomessa se kummallinen liikennekulttuuri, eikä suinkaan muualla. Se joustavuus puuttuu niin hyvin pitkälti. Semmosta hommaa. Korreita on. Korreita on kämpät. Vai mitä ottaa mieltä? Ei ne niin korreita, että ne asumaan kehtuisia. Eiköhän me vaihdeta muualta.